sen sijaan Lundanees 6,5 minuuttia. Onko meille tullut vastauksia hashtagillä Yle Jukola tuohon, mitä Alavuuden urheilijoiden voittajankuri Hannu Mäkirinta joi ennen omaa osuuttaan teltassa vuonna 1975? Ja tietysti ihan plussana siihen, että ja kuinka paljon, mutta onko tullut, onko veikkauksia? Katsotaanpas, mitä täällä sanotaan. Jos on yksikin oikein, niin lyödään kiinni. Täällä on ehdotettu mustikkasoppaa, olutta, fantaa, piimää, kaljaa, hunajaa. Sitten on legendaarinen janojuoma 013. Tämä on mulle mystiikkaa, mutta sitten Pauli Kukkohovi on vastannut jämptisti. Niin. Ja vastaus on, että kossua. Kyllä. Ja se on perimätiedon mukaan oikea vastaus, nimittäin oli varsin kylmä yö ja Mäkirinta tuli kestävyysjuoksukatsastuskisoista vähän voipuneena sinne teltalle ja joi ensin puoli pulloa kossua ja otti tirsat ja tunti ennen lähtö joi toisen puolen ja lähti metsään viidentenä ja voitti ylivoimaisesti, mutta jos nuori saa vielä hereillä, niin älkää kokeilko tätä. Se oli sitä aikaa se. Eli oikea vastaus sieltä löytyy. Kyllä. Koskenko